Tervehdys, tervehdys, täällä Megapelaaja 2. Ja tervetuloa katsomaan minun videoitani. Ja nyt se sitten alkaa. Täällä on teidän Suomen poika. Megapelaaja 2. Wow! Ja nyt te aloitetaan päivityksellä. On tulossa Portalia, Minecraftia multiplayerillä. Ja en mä tiedä onko multiplayerillä. Kato kuin mä missasin mun kaverikaan vähän tällä, että sain bändit. Räjähteli kaikki ja kaboom! Alkoi ottaa päähän. No, uusia pelaajia on tullut vähitellen. Ainakin on tiedossa pari pelaajaa, mitkä varmaan tuleekin mun serverille. Jos te haluatte tulla, niin tonne noin näkyy mun hieno IP:t ja kaiken maailman sortin hamakit ja tälläin. Elikkäs tulkaa vaan, jos uskallatte. Bändit tulee, jos alatte räjäyttelää TNT:tä, kun TNT on kielletty. Koska mun kaverihan niitä räjäytteli. Se oli ikävä pihomma. Pistetäänpäs nyt hyvä teema tähän. No niin, mustavalkoinen jyrää. Elikkä Portalia on tulossa, Minecraftia on tulossa ja Prince of Persia. Mikä on ihan sika hyvä peli. Ja se on morjesta kaikille ja hyviä jatkoja. Ja laitetaan vähän Lady Gaga meiningit. Se on moi!